Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikanssa striimipelailujen pariin. Mun nimi on Merkur. Tänään ruvetaan pelaamaan Deadly Premonition 2 A Blessing in Disguise -videopeli tietokoneella. Tää julkaistiin Switchille. Tää oli aivan perseestä. Tää pyöri siis niinku 3 fps parhaimmillaan alamäkeen. Ja nyt PC-versio on vihdoin julkaistu tässä joku aika sitten ja mä sen ostin ja vähän testasin ja tää pyörii 60 fps. Niin kiva päästä testailemaan tää. Tuttu tyyli striimistä chatti sanoi hei YouTubella, YouTube sanokaa hei chatille. Tapaatte toisen. Kissan kanssa kakkaillaan vierekkäin vessassa ja vältään katsekontaktia joka aamu. Ei sinne uskalla mitään avotulta viedä. Ja me kanssa itse asiassa kissan kanssa aika useasti kyllä tehdään asioita. Ja kun kissallahan on tuo, että ne tarvii sen kannustajan siihen. Se ei aina mene oikein laatikolle, että sun täytyy itse ensinnäkin nostaa se vaan huutaa siellä, että nyt pitää nyt pitää päästä laatikolle ja sit se vaan kulkee, niin mä otan sen syliin ja mä nostan sen laatikolle ja sit mä kannustan ja sanon sille, että pukkaa, ja se rupeaa tekemään sille duunia. Ja monesti mä menen itse siihen sillä hetkellä vierelle myös pukkailemaan itse. Niin se on sellainen meidän yhteinen asia. Muuta me ei tehdäkään yhdessä sitten. B-confirm. Eli tässä on siis ihan switch-näppäimet niinku kaiken kaikkiaan. Eli siis niinku B-llä mennään eteenpäin. Eli siis ympyrällä mennään eteenpäin. Joo. Oliko meillä... Kato, ne on saanut siihen... Ei kun... Se on... Onko tuo Xboxin? Tuo Xboxin ohjaa, okei. Joo. Okei. Vaikka onko tää siis... Eikö tää on niinku... Niin, en minä tiedä. Onko tää Xbox? En mä tiedä. Anyways. Oliko täällä tekstitykset jossain että ne on varmasti? Ehkä ne on. En mä tiedä. Lähdetään kattoon kuule. Me ollaan... Noniin. Oivaa sieltä läyväyttää. Switch Pro. Oliko se Pro-ohjaan tuo, mikä tuossa äsken? Hello. Hentsi päräyttää 8 kuukautta putkeen. Iso kiitos sulle, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Peuja. Legit puhuu vessajuttuja kaksekkainen videoaloitusta. Hyvin osaa vaihtaa. Joo, jos on ammattilainen. Vuosia tullut tehtyä, niin tietää tasan tarkkaan mitä tehdään. Kakin pukkailu on kyllä haukotus. Sen tarve tarttuu. Kyllä. Se on sellainen, se motivoisi. Kun se kakki rupeaa haisemaan, niin sit siinä innostuu itekin kakkimaan sitten. No niin. Uutta peliä. Me ollaan tosiaan Switchillä pelattu jonkin aikaa tätä, mutta se toimi niin huonosti, että siinä meni vähän motivaatio. Lähten katteen, millainen peli on Deadly Premonition. Jo nyt loppuu kakkakeskustelu. Moderaattorikin sanoi sen. Se on pakko totella tässä vaiheessa. Yhteisiä harrastuksia kyllä, niitä pitää olla välillä. December 30, 2018, 16.50. Le Car, a small town outside New Orleans. Mä en niin hirveästi muista, mikä tässä oli tää juttu. Joten siinä määrin tää tulee olla aika pitkälti vähän niinku blindi pelailu, mikä on mun mielestä tosi kiva juttu kyllä. Ja mä toivon, että volumet on kondiksessa. Kattokaa, 60 fps. On tässä Jorkki, on kyllä. Niin joo, tää oli tää. Se on tolleen niinku kilon paloina tuolla jääblokin sisällä. Kyllä. Clarkson. Kova. Sellainen openeri meille. Siis tässähän mennään 2 aikajanaa. Tässä mennään 88 tuntia myöhemmin. Tässä mennään niinku nykyaikaa. Thompsonville, a suburban of Boston, Massachusetts. Simon Jones. God damn it. Eli tää on niinku nykyaikaa. You're on the clock. Quiet down. You have any idea what you've done?
I'd be half naked in Havana right now if you hadn't shown up. Soaking up some rays, surrounded by a harem of bikini queens, a mojito in one hand, and a seafood-slathered Havana-style pizza in the other. Simon, lopeta nyt. What did I do to deserve this? Does Lopeta God nyt hate me? saman tien. No. The regional bureau chief merely issued a special order. Oh. Yeah. How could I forget? A special order to rob me of my Mä well-deserved tykkään sama mihin suuntaan vacation. paino, niin tää menee You want eteenpäin. pizza? I'll buy you some pizza. You can find that junk anywhere. Whoa! Hey! Voiko te lopettaa Hold on. keskustelua? What did you just say? Pizza is not junk. Niin. Pizza is a sacred food bestowed upon us by God Himself. You need to apologize right now. This is sheer blasphemy. Siis Simon on Apologize to jokseenkin mun who? mielestä Pizza oikeassa. or God? Ha ha! You think you're so clever. Maybe if you'd eaten pizza this morning like a decent person, you wouldn't have cut your finger. I only cut my finger because I couldn't find a left-handed can opener at the hotel. Normally, I would never make such an amateur mistake. Oh, really? Well, if you want me to get into gear, then just feed me some pizza, okay? We must act unfaithfully and abandon our ideals again and again. We cannot advance from one period of life into another without causing these pains of treachery. Jatkuuko tää kauan? Nietzsche, again, please spare me. Before my ears start to bleed. Ever since the moment you got here, it's been nothing but Nietzsche quotes. The worst enemy you can meet will always be yourself. Tämä on aika diipiksi yhtäkkiä kyllä. I said knock it off. I prefer pizza to philosophy. Want me to dial the number for you? Come on, Agent Jones. It's time to get serious. Niin. Your 4.5 Tää years olikin of hard Darwin work Duck are finally koko ajan. about to Eikö pay off. Let's Get And all you're Dangerous, sehän on focused se. on Eikö is Time this to Get Serious? nonsense? Oikein lähellä. Pizza isn't nonsense. Quiet. As you wish, Mother. My lips are sealed. Happy now. Se loppuu. Niin, eli tässä on 2 aikajanaa. On tää nykyaika, ja joka sijoittuu siis aikaan Deadly Premonition 1 jälkeen. Niinku way back. Eiku way forward. Eiku, niin, paljon eteenpäin. Miten menee? Ja Jorkki esiintyy tässä. Ja siis tässä täytyy tietää, että jos ei ole nähnyt Deadly Premonition 1, niin tämä on totta kai jatko-osa. Tämä on monella tapaa myös esiosa, mutta tässä myös, kun tosiaan 2 aikajanaa, niin toinen näistä on täällä nykyajassa ja toinen on sitten tapahtumissa ennen Deadly Premonition 1. Ja muistaakseni on, joo, taitaa olla. Kyllä. Ja totta kai tulee spoilereita myös niin kuin 1. Eli jos ei ole 1 nähnyt tai pelannut, niin. Tulee myös spoilereita siihen. Eli sille ihan niinku mielenkiintoisen olon. Agent Jones, don't Agent let him Jones. take control of the conversation. Niin. The moment you let your guard down, he'll strike. Mm-hmm. Prequel, just näin. And no red, remember? Niin punaista ei saa missään nimessä olla näkyvissä. Voi vettä siihen sen kravaatin. It's open. Come on in. Francis Zack Morgan oli siellä. Se ties koko ajan. Varmaan kun me huudetaan jotain pizzakeskustelua oven takana, niin totta kai se tietää, että me... Niin, pari minuuttia jengi huutelee, kato vähän, no nyt. Tähän Marlboro tuo. You have questions for us. That's why you're here, isn't it? Olipa dramaattinen. Oho. Francis Zack Morgan.
Please call me York. Joo, Chesterfield vihreät. Joo, kyllä. Se on siitä varmasti. Ei se välttämättä laitonta kamaa, se riippuu missä polttelee. Yhdysvalloista taitaa aika moniakin osavaltioita olla, missä kannabis on laillista. Tää on silleen, niin kuin tuossa äsken oli, että vasemmalla tatilla sä voit liikkua. Jos mä painan alaspäin, se menee ylöspäin. Jos mä painan ylöspäin, se menee eteenpäin. Eikä jos mä painan alaspäin, se menee eteenpäin. Jos mä painan vasemmalla, se menee eteenpäin. Eli käytännössä tavallaan niin kuin tässä, nyt mä en voi enää liikkua mihinkään, koska mun tehtävä oli tulla tähän laittaa. Tässä on vähän tällaisia, niin kuin, tää osa tästä, niin kuin tää pelillisesti on vähän tällainen. Miksi sillä on juusto tuolla? Ja pizzaa, let's go. Ja Owl Wateri. Onko tuo White Owl-referenssi? Mr. Morgan, before we question you, allow me to first read you your rights. Anything you say may be used against you in a court of law. Please keep that in mind as you speak. Do we have permission to film this? Alia Davis. Toinen virittelee kameraa siellä nyt kysyy tässä vaiheessa, onko oikeutta. Saamme kuvata tämän. Don't worry, my fairy. They're free to do whatever they like. Something wrong, Mr. Morgan? Varisatun kämpillä käyty kuvaamassa tämäkin peli. I'm FBI Special Agent Aaliyah Davis, and this is... Simon Jones. An analyst from the Boston branch. He's been monitoring us for years now. Oh, hi. Simon Jones. Seriously. A Southern belle and a lonesome loser who can't catch a break. Quite the uncanny duo. You'd be the perfect stars for the latest video game. Hetkinen, Isn't that right, my fairy? Tää on videopeli kanssa tää. How many years has it been since someone came to chat with us? Oh, but don't ask me about my fairy. That's a private matter. Tuo on vähän niin kuin sama kuin ykkösessä, täällä kysyt Säkistä, Hard to koska tell se what on he's thinking, private juttu. but my eyes can't be deceived. If he's hiding something, it'll come out in his face. Mhm. Zach's Indulgence. Mitä täältä löytyy? Messi Awards and Trophies on seinällä. Siellä mitään muuta. Siis Y. Eli mikä nappi on Y? Onko se niinku 4? Koska tässä on ihan selkeästi niinku... Vai onko Y niinku 3? Eikö tää ei oo Xbox, kun tää on Nintendo Switch. Onko se muka 3? Mun mielestä tää on Switchin ohjaimella, koska tää on Nintendolle julkaistu, eli tää on Pro-controllerilla. Ja mä en ikinä muista. Mä muistan se, että niinku ympyrä on B, eikö ookin? Ja X on A. Mut sitten niinku... Joo, pitää kysyä Miyazakilta, Shigerulta, että miten menee. Mä painan 4. Y on 4. Okei, no sit se on näin. Messi Awards and Trophies. Ei se ookaan, on se Xbox sittenkin. Se on sittenkin 3. And the Department of Justice. Unohtakaa kaikki, mitä mä sanoin. Appreciation for the governor and the Department of Justice. They're caked in dust as if he doesn't even care about them. Tää oli ihan farssikeskustelu kaiken kaikkiaan. Joo, kyllä. Voinko mä inspect niitä sitten? You solved many difficult cases across your career, Niin kukaan ei auta. utilizing your own unique MO. You've expertly cracked cases that were otherwise thought to be unsolvable. According to our records, after joining the FBI in 2002, you quickly solved 2 drug ring-related kidnapping cases. Kova. In 2003, you solved the Inside Out Flesh Skinner case,
in the suburbs of Pittsburgh. Kova. In 2004, the Jeffrey Dahmer wannabe case in Milwaukee. And also the stuffed human collector case in St. Louis that very same year. Then, in 2005, you coincidentally happened to solve the Lise Clarkson murder case while on vacation. Ja tohon ilmeisesti tää peli siis, sijoittuu. Mun mielestä. Tähän. Lise Clarksonin murhaan. You went on to solve many other cases after that, all of them seemingly inexplicable. Did you really solve these cases all on your own? There are no records of you using a wide-scale investigative team or working with anyone else. Oli meillä Zack mukaan. How did you ever accomplish such monumental feats all by Ylhäällä, yourself? alhaalla, noit se muista. Hei, toi itse ihan kätevä kyllä. Kätevä muistisääntö. Kun siis, mä muistan, kun mä pelasin eka Deadly Premonitionin Switchillä, ja se kun tulee Quick Time-eventti, ja se on silleen, että paina Ytä, niin sit mulla menee niinku sekaisin, että okei, kumpi se nyt olikaan. Kumpi se nyt onkaan, koska jälleen kerran Nintendossa on näppäimet eri tavalla, miten Xboxissa tai Pleikkarissa. Tai tavallaan niinku sijainnit on samat, mutta kun sinne vaihtaa, varsinkin sit Xboxin kanssa, A ja B ja X ja Y menee vähän niinku sekaisin. It was all thanks to our talented partner. Partner. The FBI files show no record of you ever working with a partner. Lounain lähdettävä syömään masu täyteen, nähkää myöhemmin. Hei, hyvää lounasta sinne kuuluu. Do you mean you worked with some sort of unofficial partner Mastuu, or an outside hyvä, mastuun confidant? kuulla täyteen. Our partner is our partner. We've always worked together. Ja mun mielestä säkin ääni on kyllä sama, mitä on Besides, ykkösessä Belle, kanssa. you're forgetting one important thing. After the St. Louis case, we stopped by a diner on our way home and caught Thelma and Louise, two highly sought-after fugitives. Kovaa. Hokulle kanssa tervehdys, ei. You can use vision to acquire important hints that will help you proceed through the game. Using vision will deplete your concentration, so be careful using it too much. Tarviiko mun sellaista? Se on Zackin pokerinaama siellä myös. Voinko mä katsoa mitään muuta? En voi katsoa. Mä tutkin sen pokerinaamaa. Francis Zach Morgan. He was once an FBI special agent, an extremely talented one. At least that's what they tell me. Ja painostelle kanssa oikein hyvä. Oikein loistava. Francis Old Morgan on kyllä vähän. Perhaps he was a little too talented. Crack Morgan. This smell. It doesn't surprise me at this point, but it'll be problematic in court if they decide his testimony is unreliable. I won't get another chance to talk to him face to face like this. I need to get him to stop smoking that for a bit. Okei, mä lähden siitä liikkeelle. Excuse me, Mr. Morgan, but would you please refrain from consuming that while we speak? I'm talking about... Yes, that. Muutamat käärässy siihen kuule valmiiksi. You don't need to worry about us. Don't get in our way and we won't get in yours. Unfortunately, questioning doesn't work like that. Our data needs to be consistent. Now please put out that stinking indulgence right this minute. Niin. Loppuu sellainen. What? Siis joo, tuo helpottaisi elämää, jos jokaisessa ohjaimessa olisi vaan niinku samat jutut aina. Samat jutut aina. Ja mullahan siis ihan vaan se johtuu siitä, että mä oon niinku Nintendo ruvennut pelaamaan vasta Switchin myötä, ettei ole tavallaan vielä iskostunut niitä näppäimiä, että mikä on mikä. Et kyllä silleen, että jos tulee vaikka X, ja mä tiedän, että se on Xboxin ohjaaja, niin kyllä mä tiedän silloin painaa 4 ja sitten taas niinku ne tavallaan niinku Xbox ja Pleikkari-ohjelmat mulla menee ihan saumatta kyllä, ettei mitään ongelmaa siinä, mutta sitten tuo Switchi, varsinkin se XY-kombo siellä, niin kun on vähän eri päin, niin se monesti vähän sekoittaa.
sekoittaa omaa pakkaa sitten. If we say no. Then I'll put it out myself, Kova. using force. Whoa, Aaliyah. This is Morgan's house. Besides, it's legal in Massachusetts for individuals to consume cannabis in the comfort of their own homes. Mut voiko tossa olla, vittu, että siellä on muuten maitoa tuolla taustalla paljon, mutta voiko tossa olla nimenomaan se, että sen sanomisen ei voi pitää sitten niinku todenmukaisena tai uskottavina, jos se on jonkun aineen alaisena? And I mean, come on. It's medicinal. Exactly. Saispa tän polluja kans niinku reseptillä. Mä koitan painaa ton LBn pohjaan. Okei, täällä on mitään. Eli me menetettiin 1 piste. Mä ajattelin, että näyttääkö jotain muuta sellaista, mutta mä oikein tiedä mikä ton pointti. Hey, Belle. Joo, PC:llä pelaillaan nyt, joo. Pelaillaan. Ja mä oon sen verran testannut tätä, että 60 fps tää toimii tuolla ulkomaailmassa, mikä Switchillä oli tosiaan 120. En tiedä, tekeekö se pelistä parempaa missään määrin, mutta ainakin pelattavamman se tekee. Why are you dressed so handsomely? What are you talking about? The thick black accessory wrapped around your neck. That's a male necktie. Hei, kyllä voi kravattia käyttää ihan kuin tahansa. The color black represents confidence and interest in the self. And your decision to wear a male tie symbolizes your declaration of war against a predominantly male society. Or perhaps it's a psychological barrier meant to hide the weakness that dwells deep within your psyche. We admire your bravery. I Tai thought she sit hän retired halusi from vaan laittaa profiling. kravatin. Bullseye, huh? You're an easy one to read. In order to think with society, a man must first gouge out his eyes and cut off his ears. Don't judge a book by its cover. For someone who's supposed to have been one of our best, you've got an awful eye for people. Or did all that smoke and kill all your little gray cells? Okay, Aaliyah, that's enough. She's smart, but she's also more of a shrew than she lets on. Agent Jones, that's sexual harassment. Dark laugher, kova. So, Belle, Mansplainingia sieltä, jep. does that barrier of yours also protect you from violent criminals? Peselle kanssa on siis sukat ei ole jalassa, mutta kalsarit on puhtaat. Se on kyllä oikein loistavaa sinne kanssa. He's more dangerous than I thought. I can't read him. God damn it. I'll just have to assault him head on with questions then. First, I'll try using the files on the table to shake him up. Okei. Sacks Vacant Eyes, Unfinished Chess Game, Le Car Cases Fight. Pitääkö mä lähteä nyt siitä liikkeelle sitten? Ehkä mä tutkin näitä kaikkea silleen niin kuin eka. Stage 4 progressive malignant tumor. How do humans behave when they know death is just around the corner? And what if that human is also a high-functioning sociopath? An ornate antique chessboard. Looks like he stopped halfway through the game. But who was playing with him? These files are from the case that took place just outside of New Orleans in 2005. The agent who handled the case was Francis Zach Morgan. And now he's sitting right in front of me. Mä siitä huolimatta, ehkä, vai pitäisikö mä kuunnella häntä, kun hän itse sanoi, että rupeaa hyökkään saman tien päälle. Mutta musta mä mietin, että viekö tää eteenpäin keskustelua vaan sille, mutta ehkä me lähdetään tuolta ihan liikkeelle. Kampukani päräyttää 29 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti kiitos tästä. Kiitos.
3RQNALLE. Mitäs siinä? Mitäs siinä? If it makes you uncomfortable, just let me know. And I'll retract it. Belle, what's wrong? You sure put a lot of effort into that approach. It's a question about death. About this body? Are you afraid of what's coming? Think carefully about why we're smoking this, then ask us again. Honestly, we're not afraid. Rather, we find it intriguing. Intriguing. Yes. Belle, have you ever been to the Grand Canyon in winter? No. In the dead of winter, the Grand Canyon is terribly cold. Colder than you could imagine. A cold that no photograph could ever express. The sun. Powerless. And the temperature drops below zero. Right in the middle of the day. Meaning? Meaning, you can't really understand something until you experience it for yourself. If you want to learn more about us, you need to gain more experience, Belle. Vais niin. On tuo chess-game tos nyt sitten. That chessboard looks rather old. And you can't even buy those ivory pieces anymore. Right. They were banned by the CITES Treaty. That was made in France in the 1900s. We know it's in bad taste. But the weight of the ivory just feels so good in our hands. You play chess alone? Is that a crime? No. Tämä on mystinen tämmönen kolmio tossa But it's a pöydässä. hard game to enjoy when you're all by yourself. He's probably just replicating famous games. Or trying to solve problems from a chess workbook. Right, Morgan? Mitä se nyt? I may not look Simon on it, kyllä vähän but tällainen. I'm actually a bit of a chess nut myself. When I was in school, I used to pore over every issue of Chess Life, the magazine published by the U.S. Chess Federation. Well, unfortunately, your guess is completely wrong, Agent Jones. He isn't replicating a famous game, nor is he solving workbook problems. Ja mä katson, kun siellä on kanssa Simon takana hirveästi maitoa. Mä There isn't a single chess book to be found in this apartment. OK, Timos. And I didn't find any chess-related websites in his internet history. He was simply playing chess. All alone. All alone. Simon Beck saman tien kyllä. What's wrong with that, Belle? I don't understand it. How could a single human being seriously play as both sides? You just publicly confessed to stealing personal data. Seems like that's a much bigger problem. Oh no. Everything was done in a perfectly legal manner. We simply happened to intercept a handful of data being sent out from an unknown origin. Ooh, now she's really trying to scare us. Did you hear that, my fairy? Serious nightmare fuel. Oispa oma keiju. 5/5. Le Car Case Files. Do you remember the homicides that took place in Le Carre, Louisiana in 2005? We solved that case. Your report states the following. By coincidence, you encountered a serious incident in a town you visited while on vacation. You then decided to steal the right to investigate from the local law enforcement and took over the case. After several more homicides, you managed to apprehend the perpetrator.
Yes. Yes. Yes, that's exactly what happened. We stole the right to investigate from them, just as you said. It all started when the body of a 16-year-old girl was discovered. You arrived in Lucare immediately after that, didn't you? We just can't seem to keep ourselves away from dead girls. Huolestuttava. Oispa mun nimi Legarre. Mä voinpä se kutsua sua Legarreksi koska tahansa. Did you really visit that town just to take a vacation? We don't know. If you already have the report, then we suggest you read it, Belle. Either way, that case is closed. Closed. You sure about that? Don't you think this puzzle is still missing some crucial pieces? Come on. No need to beat around the bush with us, Belle. Ja Simon kaivasi sieltä jotain. They found Lise Clarkson's body. It was hidden deep within the Clarkson Food Delivery Services cold storage warehouse. After 14 years, we finally discovered the body of the very first victim. Do you know what this means? That's why we're here. The first victim in the case he solved, Lise Clarkson. Lise Clarksoni. Oma Keiju -2/5. Koko ajan huutamassa korvaa, että kuunteles, mutta ei mitään järkevää asiaa. Joo, vähän samaan kanssa. Rosusille kanssa tervehdys. Vieläkään saa toimimaan sitä ekaa osaa koneella. Eikö se pitäisi olla aika silleen niin kuin asennat, onko tyyli Steamin kautta tai miten onkaan, ja sit meet sen funnypatchin ja onko se vaan, siis pitikö se asentaa jotenkin, vai oliko se vaan drag and drop sinne pelikansiin? Mä en ihan tarkkaan muista. Tokihan siinä tietyissä kohti tulee sitä, että joutuu ehkä yhteensopivuustilassa pelaamaan tietyt kohdat, että koska siinä on vähän sellaisia 100% kaatumahetkiä. Varsinkin se sairaala. Sairaala on sellainen skene, missä niin peli kaatuu lähes aina. Tokihan se on taas PC:llä, koska komponentit ja kokoonpanot on erilaisia, niin jollakin saattaa toimia paremmin kuin toisella, mutta sehän on siis aivan paskaa. Ja tämähän vähän kuumottaa, koska Toyboxihan on myös tämän PC-käännöksen, kuten myös Switch-versio, mikä on aivan teknisesti raakille. Niin, mutta tämä PC-versio nopean testauksen myötä toimii ainakin niin kuin sen 60 frames. Ja siinä on kyllä siinä PC-versiossa on kaatumisongelma kyllä ykkösen. Switchin versio on varmasti kyllä sen niin kuin vakaan. Totta kai jos löytyy 360, niin se on niin kuin paras alusta pelata mun mielestä Deadly Premonition, mutta mun mielestä PS3-versiokin on aika paskaa. Näin mä This is a photograph of what she looks Mut like hei, now. kiva nähdä täällä taas pitkästä aikaa. How will he react when he sees it? Photo of Liza's frozen body. The body that went missing for 14 years was suddenly discovered frozen in a warehouse. Mut ykkönen kyllä on taistelun arvoinen. Se on kyllä taisteluarvoinen. Se on yksi loistavimpia pelejä, mitä ikinä koskaan tehty. Kaikessa huonoudessaan kyllä. Näin viime yönä unta, että omituinen tulevaisuuden näkevä kansa, joka asuu muuttokuormaamaissa, siis missä kasa laatikoita, huonekaluita ja muuta. Se ennusti, että elän 41-vuotiaaksi kurkkusyövän takia. Jotenkin tää peli sai muistamaan nyt tää unne. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Lopeta nukkuminen. Jos tollasia unia tulee, niin pitää pysyä vaan hereillä. Sitten mennään. We're pleased that her body turned up. Deeply pleased. You claim to have closed this case, but now a lost body suddenly surfaced. Siis on joo. Mä voin kyllä toki streamin jälkeen heitellä, jos mä ite nyt kans muistan vähän, mutta siis siihen löytyy nimenomaan fanipäivitys, mikä saa sen pelin pyörimään 60 fps. Ilman sen isompia kaatuilua. Mut sit aina silloin tällöin tosiaan, mä en muista onko nyt jos pelaa Windows 7 yhteensopivuustilassa, niin oisko se paras ratkaisu? Mä en oo ihan varma. Se on vähän sellainen tilannekohtainen. Sitten joku ratkaisu toimi tosi hyvin,
tai joku yhteensopivuustila, mutta sitten tähtääminen kusi, että sä et pysty esimerkiksi niinku ihan ylös asti tähdätä. Mä en tiedä, mihin se taas perustuu. Ja sitten muistaakseni siihen täytyy se muistipätsi ottaa myös. Eli se, että se antaa tietokoneelle luvan käyttää enempi muistia kuin 2 gigaa. Eli onko se nyt tyyliin niin kuin joku 4 GB memory patch niminen juttu. Niin se vaatii vähän kikkailua kyllä, mutta kyllä se sit pelittää ihan ok. Ihan monimutkaisesti, jep, kyllä. Elääkö ne omien muhtokuormien keskellä vai toisten? Stressin kannalta iso merkitys. Aren't you curious about the details? Body or not, we already solved that case. Lisa's body can't change anything now. And it certainly has nothing to do with us. I suspect the body was stored there rather than abandoned, due to the unnatural state it was found in. She was found frozen in a storage unit. Therefore, she looks exactly the same as she did when she disappeared. In fact, she's in such good condition that we can even determine the murder weapon and cause of death. Jaha. Kova. Well, good for you. Even stranger is how unbelievably beautiful she looks. At first glance, few would guess she was a murder victim at all. She looks more like a piece of art, or a mythological figure from a painting. This keeps getting better and better. Better and better? Isn't that right, my fairy? Lopeta saman tien. As beautiful as a goddess. Hei, tsemppi Etteri sinne kotitöihin. Ne on hyvä hoitaa välillä aina. Sounds just like our story. Yes. En tiennytkään, että DP2 voi pyöriä enemmän kuin 3 FPS. Siis kyllä tää PC-versio toimii sen suhteen ihan niinku ok. Mä oon sen verran niinku speedrunnannut tän, että mä pääsin sinne open worldiin ja mä pääsin testailemaan. Siellä se toimi ihan kivasti ja mä olisin, että okei, tää riittää. Pelataan tää jossain vaiheessa. I may be able to get what I want if we go deeper into the documents. Deeper into the documents. Me voidaan palata tuohon chess gameen. Pitäisikö mun palata siihen? Halfway finished. I think he was. If it was merely, but I know that every action he takes has its own special purpose, especially now that his remaining time is limited. Palaan siihen kyllä. Palaan siihen. Who is it? Tsemppii sinne tahtoo hirveästi muuttua, ei missään nimessä ole kivoja juttuja. This my fairy character you keep. Tai siis kyllähän muutoissa on monesti myös hyvääkin. Tai mä tietyllä tapaa tykkään siitä niin sanotusti fresh startista, että kun saa sen uuden kämpän ja uuden kämpän ja vähän tavallaan sinne lähtee rakentamaan uudestaan, niin se on ihan sellainen kiva. Mutta onhan se totta kai henkisesti ja fyysisesti myös raskas vaihe aina. Eikä asua siellä muuttokuorman keskellä ja sitten koittaa saada ne uuteen kämppään ja purkaa ja kaikkea sellaista. Mustikka. Kalju, tyylikäs parta ja silmälasit. Kyllä, komea mies. You can't see her? Such bad manners. You barge into our apartment, yet you don't even care about who else is living here. Lopeta. Dissociative identity disorder. In the past, it was known as multiple personality disorder. You were subjected to an internal probe only once during your career, correct? They suspected that you had DID, but you denied it, and no problems arose during your test. Is this how you dealt with the psychological profiler back then, too? Saying strange things, weaving unrelated matters together. Is that how you slipped through? You're free to draw your own conclusions, Belle. But my fairy clearly exists. She's been sitting right there on your lap this entire time. Vihdoin saanut asetuttua kauhean säätäminen, kun ollut kämpään aluksi päässyt. Voiton puolella muutama laatikko jolle kova. Hyvä. Kyllä se siitä lähtee kyllä. Hey! Stop it! No violence allowed in here, Belle. What? Wouldn't want to scare my fairy, now would we? Mun mielestä tää tulevaisuuden tai nykyajan säkö on jotenkin tosi outo, ja se ei mun mielestä yhtään vaikuta samanlaiselta, mitä DP1, mutta sitten taas kun mennään sinne ajassa taaksepäin, niin se on taas se vähän se omanlaisensa.
You may be wondering why we decided to unearth all these old files. Everything happens for a reason. The moment Lise Clarkson's body was found, we did the best we could to start our own local investigation. But there wasn't much we could actually investigate due to the damage caused by the hurricane. Then we assume you also questioned everyone who worked in the warehouse. Ykköshenkilöstä ja vaan se ei se vanhana ainakaan parempi. No niin, siis toki on kyllä. Of course. We questioned all the Clarkson Food Delivery Services employees who staffed the warehouse and its owner, but we still have yet to obtain any key testimonies. Par for the course with a 14-year-old case, if you ask me. Not to mention how bad the timing was. Most of the employees were on vacation. So, you gave up on the investigation and came to see us instead. Voin vaan nauraa. Remember what happened, my fairy? That warehouse. That man. So incoherent. Such a pain. Hey, are you talking about the guy who managed the vault where Lisa's body was found? Yeah, I think he started working there in 2005. Remember, Aaliyah? You said he was a pain to deal with, too. The large man, yes? No need to answer, if you don't want to. I'm sure you've already put him under surveillance. Textbook FBI protocol. Le Carre Case Files, täällä ei ole mitään muuta. Vähän ärsyttää, kun muutin uuteen kämppään. Näytöllä se kämppä oli just hyvin sisustettu ja siisti. Itse asun nyt sen sotkuista ja nolla sisustusta mietitty. Hei, niin. Kuvia kämpästä, mistä ottaa innostusta, mutta kauhean vauva järkeä. Kyllähän se on aina vähän sellainen, siis mä ite, ja sit kun me tuossa eilen kanssa vähän puhuttiin Rajan kanssa siitä, että mulla tavallaan on vähän sitäkin ongelmaa, että koska asuu vuokrakämpässä, niin se ei tavallaan tunnu omalta. Niin sitä ei ehkä silleen aina jaksakaan sit hirveän lähteä sisustamaan. Ja silloin kun eka kerran asuin Tampereella, niin mulla esimerkiksi ei ollut verhoi, toki siellä ei ollut verhokiskoja eikä mitään niinku verhotankoakaan, mutta esimerkiksi Ikeasta saa porattomat, reijättömät tai ruuvittomat verhokiskot, mitkä toimii tosi kivasti. En saanut hankittua niitä koskaan. Ei ollut juurikaan mitään seinällä tai mitään sisustusta. Ja samasti Jyväskylässä, kun muutti omaan kämppään, niin se kanssa oli pitkään sellainen, että nyt niin ei ollut verhoikkunoissa ja ei ollut oikein mitään. Et siellä oli tavallaan sänky ja koneet, okei, Nelma hoidaa ja Nelma pärjää. Ei mitään sen ihmeellistä. Mutta sit vaan tuli sellainen yhdessä vaiheessa, että vittu, okei, mä menen käymään Jyskissä, mä katson vähän sisustusjuttua, jotain kivoja kynttilöitä, vähän jotain kasvia johonkin ja laitan taulut seinälle ja pikkasen sinne tätä ja tota. Ja kyllähän se siihen omaan viihtyvyyteen vaan niinku vaikuttaa todella isosti. Todella isosti, kun jaksaa panostaa juttuihin. Mutta joskus se vaan vaatii. Onhan se toki, rahahan siihen menee myös. Vaikka ei nyt aina hirveästi maksaa, että joku tuollaiset ledikynttilät pari, mitä mulla tossa on, niin onko ne €2 kappale ja joku kukka 5 kappale. Ja et ei se nyt silleen niin montaa kymppiä, kun niitä rupeaa laittamaan, mutta on siinä jotenkin itsellä aina iso kynnys lähteä. Puusille kanssa tervehdys, ei oikein mukava maanantai. Else you should have talked to before coming to us, such as... We were unable to reach Patricia Clarkson. Patricia Clarkson. You look surprised. I thought you already knew. After all, you visited Louisiana last week. Mm-hmm. We assumed you met with her. Jarppa päräyttää vuoden täyteen. Tier 3. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Peui. Kultapussi vielä sieltä. Herran Jumala. Iso kiitos. Iso kiitos. Helöi, oikein hyvää naamantaita ja vuosipäivää naurahtava hymiö. Oikein mukavaa maanantaita sinne kanssa.
Yhtään tottunut katsoa merkkaria tupeen puolta. Pistin striimin pausille, kun kävin vessassa. Nonni. We haven't been to Louisiana. Not in 14 years. Is that so? We've been right here in our apartment this entire time. That man is our witness. Aren't you, Simon? He's right. Musta tuntuu, että Simoni on kyllä helposti jekutettavissa. He didn't even take a single step outside on Christmas Eve. Which means that I didn't Sä get sitä to keksiä tuolla lattialla. Onko Jorkki syönyt keksiä? Ei voi tietää. Saanpa oikein hyvää päivää kanssa. Sekä ylpeille kanssa oikein mukavaa. Siis joo, mä dikkasin, jos puhut tuosta viimeisimmästä The Batmanista elokuvasta. Niin se on kyllä helvetin hyvä. Se on varmaan mun suosikki Batman, mitä on tehty. I took the liberty of checking some airline records. Last Friday, the name Billy Bishop was listed on a morning flight out of Boston. Billy Bishop. This is the fake name you used to use as an agent, isn't it? A mere coincidence. Yet that's not all. Mm-hmm. That evening on the same day, a man with a large scar on his forehead allegedly purchased an '89 Cadillac from a small used car lot in Le Carré. Le Carré. He reportedly said he wanted something old, big, and strong. Mm-hmm. The owner of the car lot felt it was a strange order, so it stuck in his mind. Our world is filled with mysteries. And they always have the most bizarre timing. Tämä on jotenkin kyllä silleen mielenkiintoinen, että Jorkki tai Jack tai Morgan tai Francis, mikä nyt onkaan, niin on tässä vähän tällainen niin syytetyn penkis alku. Kurpalle kanssa oikein mukavaa merkkari. Incidentally, on the following day, an identical Cadillac was taken to a scrapyard in Trenton, New Jersey. You can find that type of car anywhere. Isn't that right, my fairy? Isn't that right, my fairy? Ikivanhan tuppe-videon sen sisustusidea innostuksen katoin, niin 510 € taulut 5 kappaletta displaytes. Sori siitä. En nyt kiva, jos jonkunnäköistä inspiraatio saa jutuista, niin sehän aina. Vaikka rahaa sitten ehkä saattaa mennäkin, mutta... Kyllä musta tuntuu, että remakeista varmaan aika paljon tullaan leikkaamaan. Mun mielestä se on myös peli, mistä kuuluukin leikata, koska siis valtaosa sen pelin lopusta on ihan täyttä paskaa. Jostain suoraan sanotaan. Morgan's right. Everything happens for a reason. En tiedä, esimerkiksi niin kuin... Final Rhythm päräyttää sieltäkin kuule 11 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussin päässä. Ei. Pöö sinne kans kuule. Oikein paljon kiitoksia. Mitä oli niin, jotenkin kaikki niinku Krauser-jutut sun muut tuntuu tosi irralliselta, niinku siis alkuperäisen kirjaisen Tivul 4. Niin jos esimerkiksi se leikataan veksi, niin ei sinänsä haittaisi mitään. Ja kyllä siinä varmasti tullaan vähän suoraviivaista juttuja ja vähän sellaista turhaa otetaan pois, uskoisin ainakin näin. Miten kävi myös R3? Punlen kanssa terveys. Pari viikkoa töitä ja sitten alan viemään tavaraa uuteen kämpään. En tiedä miten mahdu sinne kotiin turhaan ison sängyn. Se on aina näitä, että jos on kämpäs, missä on tilaa ja sinne hankkii jonkun sängyn ja sitten jossain vaiheessa tulee vaihtoehto ja se sänky ei enää mahukaan minnekään. Mutta tsemppii sinne kanssa hirveästi. Nyt on muuttoliikennettä ollut aika paljon kyllä. Jorki jännöttely on aika vanha, jotain yli 60. Okei, mä en edes tiedä niinku, minkä niminen tyyppi on, mutta dikkailen kyllä, että ihan tonne hyvä. Ainakin tähän rooliin sopii. Ja ykkösen rooliin. Especially when it comes to those strangely tidy spots. They're practically begging me to question them. Aivan, okei. Okay. Sieltä löytyy Pile of DVDs. Säkkihän on tosi kova leffa-dikkari kyllä. Another Strangely Clean Spot. Empty Box. Mä lähden tuolta DVDstä liikenteeseen. DVDs are all over the place. Onko siellä mitään Low Skykin on siellä. Elokuva kertoo Skysta. I know that he's a shut-in, but this still seems like way too many for one person. No ei ees oo. Mitä helvettiä. And I've never heard of any of these titles before. Pile of DVDs. A stinking indulgence.
and a massive DVD collection. You must live a very comfortable life. Nyt vähän voi leffoja olla. We're retired, remember? Retired in your 40s. I'm envious. But who doesn't love movies, Belle? I'm not a fan. Miten ei voi olla elokuvien ystävä? Oh, that won't do. You should dedicate all the free time you have to watching movies. It's practically an unwritten law. No emme ehkä noin pitkälle menisi myöskään, mutta... Films guide us. Films are filled with every important life lesson there is. Is that so? For example, They Live, 1988, directed by John Carpenter. Kovaa. That film taught us a valuable lesson. Kill everyone. Always put on your sunglasses before a fight. Mikä juttu tää juttu nyt on? You know, you've got a point. Lopeta, Simon. Movies teach us about everything we need to know. I learned about the right way to eat frozen pizza from Cobra. It's one of Stallone's best films. Cobra mä oon joskus Before nähnyt. that, I wouldn't The be Carpenteri, caught man. dead trying to eat frozen pizza. I thought it wasn't fit for human consumption. But that film changed my life. Kovaa. Simon, that has nothing to do with the film. Niin, Simon. Tää yrittää tälleen simppailla ja bondailla, mutta... You're just talking about pizza. Jep. Mutta sekä ei ole mun mielestä huono keskustelu koskaan. Silmäoperaatiosta kotiuduttaja onpas pehmeä olo, kun varmaan jotain rauhoittavia laittuvat nuvutukseen. Mitä hittoa? Siis niinku... onko laserleikkaus, siis lasipoistoleikkaus, tai siis ettei tarvii... Toivottavasti meni hyvin. Menikö kaikki nappiin se? Empty box. Mä katon sen. Poly MVA supplements Saispa vitamiinia suoraan suoneen. and a home IV kit. It's probably filled with highly concentrated vitamin C. Vitamin C. He said that being on the verge of death is Yllättävän intriguing. punainen sohva ja nojatuolista trikkeröity Then punaisesta why ja does he have toki such an... How kirkkaan does he punainen. truly feel? Totta, ne on vähän tollaset punertavat kyllä, mutta... Onhan niissä vähän sellaista ruskeata, jos vertaa tuohon pöytään, niin tietysti. Mutta on kyllä sen punaiseen taittuva ehdottomasti, joo. Do you like fresh vegetable juice? Why would you think that? There's a juicer in your sink that hasn't been washed yet. And do I smell the faint fragrance of baked beans? You didn't use much salt, did you? What are you implying? You just told me that you find impending death to be intriguing. Diabeteksen takia alkaa olla silmät aika huonossa kunnossa, niin vähän koettavat korjailla. Toivottavasti toimi sitten. Noissahan on, mä en tiedä prosentteja ollenkaan, miten menee noissa, niin jos on laserleikkauksista kyse. Kaveri kävi aikanaan ja on ollut tosi tyytyväinen, mutta onhan se aina omat riskinsä, operaatiossa kuin operaatiossa, mutta toivottavasti meni kaikki nappiin kuitenkin. That confused me. When I look around your room, all I can see are the many ways in which you're resisting death. Poly MVA treatment, highly concentrated vitamin C IVs, fresh vegetable juice, vegetable protein without salt, gallons of vitamin D milk for fat and calcium. Miksi ne vielä teipattu tuollaiseen The niinku... ambivalence, yes. Tuollaiseen neliöön vähän niinku tuollaiseen. Niin sohvat on vihreitä, jep. What? Mekkokeissi. Two contradictory emotions mixing. Tonelle kanssa oikein coexisting loistava. Oikein loistava. together. An adult, mature mind is never satisfied with only one response. It's common sense. Isn't that right? Ja toki siis Vanha? Simonin kravaatti oli sit ihan sellainen niinku räikeän punainen, mutta nyt rupesin vaan katsoa, onko kyllä missään tyli leffakannessa tai missään niinku punasta.
Mutta ei siellä ainakaan näyttäisi olevan. Katsotaanpa Another Strange Clean Spot. This room's a total mess. Siinä oli joku kolmio. Joku Uji-boardi tai vastaava. Just a coincidence? No. There are no coincidences with this man. Mr. Morgan. Tää on muuten yllättävän pitkä tää alku tässä. Tähän se I on found niinku several alkanut tää spots in peli. this room that look strangely clean. Did you tidy up a bit because you knew we were coming? Those are sanctuaries. Ja lattialla näyttäisi olevan toinen tollanen. They've existed from the start. Sanctuaries. That's right. Sacred places. Siis jos tää asunto kokonaisuudessa, siis mun asunto, olisi sacred place, niin sit tänne ei niinku pöly laskeutuisi koskaan. Sehän on ihan Hovels parasta. for pure souls, if you will. Voi oikein kuin papin käydä siunaamassa kodin pyhäksi paikaksi, niin Were there se originally tarvitsee objects in pölyä. those hovels? Gucci-boardi siinä kyllä, yes. Something you didn't want us to see. The soul's still there. We haven't touched a thing. But we know you can't see anything. Hey, Simon. Don't touch the sanctuary. Niin, Simon. Sorry. That's a sanctuary. Don't ever touch it again. You've been watching us for 4.5 years, and you couldn't even figure that much out. My bad. Simon vaikuttaa vähän töhöltä. It's my first time actually coming inside, you know. You're earning far more than you deserve then. What were you doing all day in that black Suburban? We thought wiretapping was your specialty. Don't tell me. Crossword puzzles. What do you think, my fairy? 4.5 years. All that time, and what does he have to show for it? Voisi olla aika siis, jos miettii, että sä oot itse jossain niinku tuollaisessa tarkkailuhommassa, niinku 4,5 vuotta seuraat yhtä ihmistä. Se on sun työ. Sä oot autossa parkissa sen pihassa ja tuijotat ikkunasta sisään. Pitäisi ostaa kirja Uneksivatko androidit sähkölampaista. Siitä tehtiin just Suomessa ollut vahva vaikuttaa tuohon Blade Runnerille. Okei, kuulukkaan kyllä. Mikä nyt sinänsä yllätys, että mä en ole niin sivistynyt toisin kuullut. No way. Nimi ainakin mielenkiintoinen. Kesällä meni pötkötellessä aika paljon. Pitääkin mennä. Kyllä sitä täytyy lomalla vähän pötkötellä. Come on. I thought you knew. I'm a Sudoku guy. Niin, Sudoku guy. Agent Jones. God damn it. Oh, right. Hävettää Simonin He's puolesta kyllä. completely taken control of the conversation. Joo, nyt on meidän At this rate, we'll never get anywhere. aika astua I esiin. need to press him some more. Rummaging Simon? Ei täällä mitään muuta, ei vissiin oo. Agent Jones. God damn it. The briefcase isn't even that big. How long does he intend to keep that up? Does he have pizza menus stuffed inside there or something? Okei. Agent Jones? Gurulle kanssa oikein loistava siinä. Häirii tää valkotakkinen vampyyri, että on tosi rassaava hahmo. Did you find the files? Sehän on meidän peli pääha. Se on vaan huonossa kunnossa. Viimeisiä päiviä. Kärsii syövästä. Green Whale Case Files, hei! Tämähän on Deadly Premonition 1. Presenting Agent Francis Z. Morgan. Joo, lurkkailu on jalo harrastus, kyllä, Do ehdottomasti. you recognize these files? Ehdottomasti, kyllä. Siis kakkososahan on tullut pari vuotta, älä viit. Voi vitun Simon. Ja nyt on käsi Sanctuarylla. Whoa! Joo, kato! Ow! We told you. That's a sanctuary. Let him go! Assaulting an FBI agent is an obstruction told of you. justice. We told you. Go. Ah! Hey! Back. Stay back. Sanctuary. Die. Surrounded.
Nyt flippas kyllä. Koska näkyi sormesta tuli verta, eli siis se oli ihan Mr. punaista. Morgan? Voi vaan murista toisella. Okay. I cut my finger with that can opener this morning. I thought I stopped the bleeding, but it seeped through. How could I be so stupid? Olettaisin, että ilmeisesti, koska Deadly Premonition 1 oli niitä red seedejä. Everything should be fine now. Eli ne punaiset siemenet sieltä puusta, mitä syötettiin aina kaikille uhreille ja näin päin pois. Niin se on triggeröinyt, koska se oli aika dramaattista myös niin kuin Zackin omassa elämässä. Voi vaan spoilata, me pelataan Deadly Premonition 2, Deadly Premonition 1 juttuja, älä nyt viiti jamit, jos huutaa siellä. Niin varmasti liittyy siihen. I'm sorry for being so careless. Että se saa jotain PTSDtä punaisesta. I made sure to read through your file and learn about your condition. The color red. Such an unusual thing to fear. Please, accept my deepest apologies. I'm sorry too, Morgan. I don't know what I was thinking. Siis voi toki liittyä, mutta se tuli mulle itellä mieleen. Mä en oo siis en oo todellakaan läpipelannut. Me ollaan tosi alkuvaiheeseen jääty tässä silloin Switchillä. I'll never touch one of your sanctuaries ever again. Niin tosiaan Long Johnille, niin tää kakkososata on tullut mun mielestä parikin vuotta sitten, mutta me ollaan vähän niinku venattu tää PC-versiota, jos tää toimis paremmin, ja kyllähän tää taitaa toimia vähän paremmin. Ja Zopperille oikein loi. Zopperi! Mä sain kuulla eilen, että me asutaan naapurissa. Sä oot tässä ihan vieressä. Mitä helvettiä? Voi vaan pimittää multa tietoa. Ei siis tarkoita sitä, että meidän täytyy nähdä joka päivä toisiamme. Ei missään nimessä, ei mitään painetta, koska mulla itselläkin rupesi hiki valumaan heti. Mutta jossain vaiheessa voisi ehkä. Joo, kesäkuussa tuli PC-versio. Kyllä. Mun mielestä, tai kesäaikana tuli PC-versio. Ever touch one again. Olipa kyllä keissi. Lähti musiikki soimaan. Mutta oikein mukavaa maanantaita sinne. Now, may we return to our discussion? Don't worry. I won't let them touch you again. Hyvä. Strangely enough, this man has a fear of the color red. Sähköposti, että hei, muutan tähän osoitteeseen, mutta jo kahville tai jotain ehdottomasti maanantaita sunnuntaita aina vapaa. Noniin, hei, vois jossain vaiheessa kyllä koittaa jotenkin saada aikaiseksi. Mä oon siis hirveä ujo ja kiusallinen ihminen näkemään ketään oikeasti niin livenä, mutta kuitenkin kun tällainen mahdollisuus, niin I ehdottomasti. believe that fear is connected to the Greenville case. Greenville case, tänne on tullut jotain uutta. Another strange clean spotti ja heavy duty shredder, katsonpa se. Onko täällä mitään muuta? Ei. Tässä on siis pelikin tässä Soon takana. after Agent Jones started monitoring him, he was ordered to go through Morgan's trash. Omat kämpät molemmilla siltä sun naapurus, jep. Tosi hämmentävä. But he didn't find anything. Morgan used this machine to cut up everything, from his mail to his supermarket receipts. Then he even went as far as taking out his trash in parts. Here's another empty space. What does the word sanctuary really mean to him? Hovels for pure souls? Mun mielestä tässä me ei saada, mutta tossa lattiallahan on kans. Se on tossa meidän takana. Tai niinku meidän hahmo. Eikö tässä meidän jaloissa myös taida olla tuo kolmion kärki lattialla? Että niitä on muutamia täällä. Katsotaan mitä sanoo siitä. Could you tell me what exactly the word sanctuary means to you? Sanctuaries are sanctuaries. Hyvä vastaus. Nothing more and nothing less. That doesn't explain anything. Why do you wish to know? Just curious. Bell. Mistä Bell nyt tuli? Onko tää tavallaan sellainen, niin kuin, että koska olet nainen, niin Belle? Koska eihän ton nimestä ole mitään lyhennettä eikä mitään vastaavaa. Onko ollut mennyt ohi ihan täysin? You're a much Täysin ohi ruder kaikki. person than you initially seemed to be. Don't you agree, my fairy? Fairy. What do our sanctuaries have to do with the investigation?
If you're out of questions, then how about just going home? Hey, mind if I jump in here? Murder House on meillä vielä kesken. Se oli kyllä siis hyvä. Mä tykkäsin tosi paljon siitä. Me tullaan vetämään se loppuun. Me ollaan varmaan aika lähellä. Ei se mikään pitkä peli kyllä ole, mutta... Tampere on niin pieni pitää loppupeleissä, että kaikki osutaan oikeastaan toistemme naapureissa. No se kyllä. What is it, Simon? Mut silti ei koskaan nähdä. Aina kaikki kauppareissut. Kaikki käy samassa kaupassa, mutta ikinä ei törmätä. We hope you've got a real question for us. Well, actually, I'm also a little curious myself. No one's supposed to touch any sanctuary, right? Nyt Simon, heitä kun hyvä. That's what we said. What about you, though? You can't even touch them yourself? Are there any extenuating circumstances? What are you getting at? I mean, I doubt if any of this really matters, but if no one can touch the sanctuaries, then how do you clean them? Kovaa. Hiljaisuus laskeutui huoleen. Kukaan ei vastannut siihen. Nyt muakin jäi kiinnostaan tuo. This is a very large shredder. Is there something you don't want people finding out about? Good question. But we never know when some curious civil servants may come and sift through our trash now, do we? You're already retired. What are you so worried about? It's just a simple habit. From back when we were still on duty. Didn't they bang that into your head when you were up in Quantico? Some habits are hard to break. No matter how hard you try. Eli me ei saatu siitä yhtään mitään. Sitten meillä on vaan Greenvale case. Lähdetään sillä. Mr. Morgan? I'd like to ask you some questions about this case now. We don't want to remember that town. Se oli kyllä paska kaupunki. Hirveet tapahtumat. Mä edelleenkään vieläkään päässyt Emilistä yli. I'm sorry, but there's no way around this. I remember hearing about this case on the news when I was still a student. A high school girl named Anna Graham was murdered and the FBI stepped in to take over the case. I also remember it becoming a sprawled investigation due to evidence found in the victim's throat. Is that correct? After that case, you went on sick leave for 2 years. And when you returned, you requested to be switched over to desk work. What happened? That's a private matter. None of your business, Bill. Were you traumatized? It's a common problem with prolific agents such as yourself. But there's another possibility that may make more sense. Perhaps you simply finished making preparations. What are you getting at? Tapojen lopettamista puheen olen saanut oman ylensyönnin kuriin ja laihtanut kesäaikana 20. Helvetin kova. Törkeen kova kyllä. Onnittelut sinne. Paljon ruvennut syömään ihan vihanneksi ja kasviksi. Joo, kyllä. Ei missään nimessä ei siis helppo urakka. Vaikka monesti ne asiat on tosi yksinkertaisia, mutta niiden saaminen niin kuin omaan arkeen, niin se voi olla aika kovankin työn takana. Mutta törkeen kova kyllä. Törkeen kova veto. The Greenvale case. Don't you think it resembles the Le Carré case? Le Carré? Tää sitäkin pudottaa 21 kiloa. Olisin mielelläni pudottaa. We have nothing else to say. I just need one more push. One more push. One more thing that can summon up the past. Tää on jakso ollut tosi pitkä, mutta ei se haittaa. Vetää vähän pidemmällä. Clock in the trash. Looks like another old antique. Joo. He collects milk cartons but treats valuable antiques like trash. What's going on in his head? Kanavat tietää. Kysyn siitä kuitenkin. The silver clock in that trash pile. Is that an H5? That's right. John Harrison's 5th chronometer. Completed in 1770. After many years, he completed it.
and presented it to the Board of Longitude in order to end their feud with him. That's only a replica, of course. You like clocks? Clocks are amazing. Prime fruit of the human race's intellect. We took the invisible idea of time and manifested it in these. Yeah, I love clocks too. Absolutely Simon nyt perkele fascinating. hiljaa. I disagree. Oh? Why? Time is valuable precisely because it can't be seen. Yet nowadays people can't tell what time it is unless it's measured in numbers. Talk about idiocy. I don't mean to side with the Board of Longitude, but remember, humans used to cross oceans with the stars alone. We have our eyes to read moon charts and study the sky. We don't need clocks. What if it's cloudy or storming? All you need is courage and a love for adventure. Eli jos myöhästyy töistä, niin voi myös käyttää tota teoriaa, että mä en tykkää hirveän... En tykkää kelloista. Oli pilvistä enkä nähnyt auringosta, että mitä kello on, ja sen vuoksi myöhästyin. Joo, kyllä se on tosi hipsteri juttu tää kelloaika, jep. Courage and a love for adventure? Come on, Belle. Surely you know how many lives have been claimed by your pals' courage and adventure. Hey, hold on a second here. That Board of Longitude thing. What the heck is that? I mean, I've heard of it before. I'm an FBI analyst, remember? I just sort of can't remember it right now. I know what it is, really. Mutta onneksi I'm kertoo telling the pelaajille. truth. Koska me pelaajat Come me on, tiedetään. Aaliyah, back me up here. Aaliyah? Ei vissiin meille kerrottu mitään. Honey Cup in the Jar. A jar of Se ei olekaan honey with juustoa, niin kuin moni honeycomb luuli. inside it. Tykkään syödä paljon, että sellaiset kaalikasvispadat on hyviä, missä on tomaattia, että saa syödä niitä napapaukkuja. Ja monesti se on just nimenomaan siinä syömisessä se syömisen ilo, että se, sitä sitten vaikka ei nälkäkään enää ole, mutta kun se on hirveän hauskaa vaan syödä ja mätätä tavaraa suuhunsa, niin... That's royal jelly. Ei jos ikinä kiire. Kiirekin on ihmisen luoma konsepti. Huh? You were staring at the jar, weren't you? Do you find it strange that there's honeycomb inside? Ehkä vähän. We wanted to harvest royal jelly in its most natural state. The queen's main food source, created from the worker bee's secretions. It's a perfect food, filled with power, meant to fuel the birth of the next queen. By absorbing it into our own bodies, we too can acquire that power. Syökää hunajaa. Incidentally, did you know that all the worker bees are female? No. Guess they didn't teach you that at Quantico. Male bees are only born to inseminate. And they're born from unfertilized eggs to boot. They have short lives and don't even get stingers. Sort of feels like a glimpse into the future of our society, wouldn't you agree? Women are gifted with the power to conceive, give birth, and nourish their children. But men are consumed with the job of providing women with the chance to do so. If women no longer had to rely on men for the seeds of life, they would soon cease to desire them, we believe. Be careful, Simon. Huh? Of what? Simon nyt meni ihan täysin ohi kaikki. Your belle's already stolen the reins from you. Picture in the documents nyt tehdään tämän. Mr. Morgan, please look at this. Take a look at this. What did we just say? We don't want to remember Greenvale. Mä tykkään tällaista hauskoista hunajakeskusteluista taas yhtäkkiä This isn't a vakavaa. photo from Greenvale. Vakavaan suuntaan. Look closely at it. Saanko mä ikinä? Former Special Agent Francis Zach Morgan. Please call me Zach.
This photograph predates Greenvale. It's from the Lucare case you worked on in 2005. Onko siellä sama puu ollut? Sama punasiemeninen puu. Red. Seeds. Red tree. God damn it. Red tree. Yes. A red tree. Tiesitkö, että Red Room, sehän on toisinpäin murder, ja Red Tree on Ertrer. Ei siitä tullut missään. Greenvale wasn't the first place you saw one of these. Tää on se hahmo, jolla pelataan. Niin, siinä on nyt Long Johnny, nyt kuule. Tiskit laitettu on, isot pyykit viety alakerran kuivaushuoneeseen on. Nyt pääset lähteä kirjastoon palauttamaan kirjoja, mitkä myöhässä, kun ei saanut koronan takia palautettu ajallaan. Toivottavasti ei tule sanktiota siellä. The Greenvale case and the Lise Clarkson murder case. They're connected by these red trees. God damn it. Aren't they? Red trees. Both places. Growing. Roots. Seeds. Trees. Trees. Red trees. Answer me. What are these trees? Lapset saa maksaa ne säästöpostit. Rahallista. Et rikkoo säästöpostit, ootko likot siellä? Red trees. Itsehän on omille lapsille, niin tulevaisuudessa ainoastaan bitcoineja. I want the truth. Mitä? Tell me everything you know. The red trees. You really did your homework. Joo, tää vähän jotenkin muuttu tää. Well done, Belle. You're good. Vanhemmat antoi vaan 100 metriä etumatkaa, mutta se oli hyvä. Damn good. Are you ready to talk now? I want to know what went down in Le Carré in 2005. Fine. Let's go! We'll tell you. Minkä NFT-apina nostat tällä viikolla mulle? TV-eti Hermanni. We'll tell you what happened in that town. Sitten mennään. Sitten alkaa peli. Yes. Ei tässä kuin tunti 17. It was that red tree. That red tree ruined my life. God damn it. It was a sultry summer day. The sun comes down hard on you in the south, like a torrential downpour of demonic whispers. It all started back in that sweltering summer. We still had our best friend with us back then. The other me. My better half. Voi. York. Tuo jätteri oli aika synkkä kyllä tuo, mutta sillä ei voi mitään. Toybox Presents! White House Production. Olipa muuten saatanan kovalla tää. Mä otan vähän. Kunnon introt lähtee käyntiin, kuulkaas. Game design by Swear. Melali. Chris Smith. Cassandra Morris. Deadly Premonition 2. Mä muistan yhtä, että on näin pitkä tää intro. Tsemppi kuule hei kirjastoreissu. Heme on kyllä kova, siis nyt täytyy sanoa, että siis Verihän ei tiedä mikä on James Bond, eikä Sveri ei myöskään tiedä mikä on Metal Gear Solid 3, missä on kans tosi bondimainen. The Deep South, Theme of Deadly Premonition 2. Jaha, siellä on joku shakeaa boodia tuolla, mitä hittoa? Mä melkein menin sinne poskien väliin. No nyt! 2019 Royal Rumble, kohta sitä pitää ostaa taas. Ei jumala, sori siitä. Siellä on karvainen maha myös.
True Detective, kieltämättä vähän se samantyyppinen intro ehkä tuolla niinku teemaltaansa. Mut hei, tähän loppuu tää jakso, nähdään seuraavassa jaksossa.